Yeah.
on saatanallinen kuus paljaa.
tai kaljan juomista tai molemmista.
Aquí pensé que no, mira tú. Yeah.
rokkityyppi 90-luvulla Joensuussa, joka kirjoitti nämä sanat. En se minä ollut. Niin, jos tämä mikki kiertää lujaa, niin voin kertoa. Tämä biisi, mä sanoin sitä. No, nämä on kaikki samanlaisia. Biisi oli sävelisti, ja kun mä sävelisin, kun mä olin aika alhaalla jo elämässä, oli sattunut kaikkea. Tämä oli semmoinen sointokulku, joka lähti netistä some. Niin nuotiolla virittelin sointuja ja se paisui ja paisui, se laajeni se kappale ja se tuli aika monen epos. Mut se tosiaan heijasteli niitä tuntoja. Mitä silloin kävi läpi? Ja sitten mä oon kestänyt 20 vuotta opettaa se näin. Ja kokeillaan nyt saatana, pitäkää. Tää on vaikee. Me keskitytään kaikki ihan. Oh!
meidän biisi tai kaks hyvää? Piiskaa, piispaa ja kalliaa vai mitä se oli? Thank you.